nyt. Juu, tää on siis meidän ensimmäinen video, tai no näiden poikien. Ja juu. Jos mä lupa oma puoli. Aiotko sä liikkua? Okei, mulla vuotaa tästä. Tee nyt. Joo, se oli mun testit seuraava, mulla oli pieni ongelma. Juu, eli tuolta joka äsken nyt puhui, niin siltä vuosi, tai no, siitä lähti äsken hammas irti, ja nyt siltä vuotaa verta siitä, ja joten. Tää on niin vallan mainiosti tää peli. Jussi, tää menee ihan himputin hyvin, kun täällä fightia sitten. No voiko se tulla tänne auttamaan? No sä tapoit itses. Mä en edes tappanut itseäni. Juu, eli pojat kuoli, joten nyt tulee vielä uusi peli. Juu, ja jos tulee jotain kysymyksiä, niin te voitte sanoa kommenteissa. Voitte arvaa, mihin pojat läntää. Nyt. En jaksaa vaan. Jussi, tuu tänne. Onko siellä? Savupommi tulee. Ketä on pahin. Yhdet sun. Oliko siinäkin viikko? Joo, täällä oli viu. Täällä alhaalla. Niin oli tässäkin sen kaveri. Mä vaan porasin sitä tässä. Mulla on eeppinen SMG, mulla on eeppinen koronahoulikko, mulla on eeppinen siitä. Oho. Ja katsojat, katsokaa mun luutit. Entinen. Parempi. Joten jätä mullekin niitä tappoja. Tänne Koppakappua Factorille läntäis melkein kaikki varmaan.
hyvä, ettei me ländetty, koska mä oon lähtenyt tänne kerran aikaisemmin. Mä oon lähtenyt tänne muuten kerran aikaisemmin ja se meni ihan vallan mainiosti. Kuoltiin heti, koska tämmöinen Jude tässä niin Stormiin ja kuoli sinne ja tuhosi kaikki kurkut täältä eli nämä. Muistaakseni kun me vaan tuhottiin kurkut? Ja kun me vaan tuhottiin kappa Factorin kurkut. Hei muista se suolakurkku taas pitää tuhota. Factory. Jos se tuu. Muuten Jude, eli lempinimeltään Jusse, niin en mä muista mitä mun piti sanoa, mutta täällä on tää mikä tää on Forest Over Terminal, niin mä en nyt tiedä mikä tän oikea nimi on, mutta mennäänkö sinne tällä autolla tässä? Ai hä? Tässä on 2 vihua. Ai joo, ai täällä paikassa. Ne. Jäi. Ai se on katsonut. Ei kun täällä. Mulla ampuu joku takaa, mutta ei se tänne. Hei, tässä tulee tää autobroidi. Kuinka ruostaa? No niin, nyt tästä tuli kunnon peli. Kun se viime peli oli aivan surkea. Jussa, tässä on mopo. Hyppää pois. Hyppää pois. Revive me. Se vaan lähtee vetämään. Juu, mut siinä oli se mopo, niin mennään sille sen päälle taas. Joo. I shoot speed. Kivulla sieltä. Täältä kun tuli se myyttinen porahaulikko, niin jos on vähän OP. Joo, se on kyllä aika. Se on kyllä ihana. Se maistuu hyvää. Mä tarvitsin vaan haulikkoa, mutta mulla on vaan 4. No mulla on 7. Ei mitään eeppistä sentineliä. Tuliko täältä sitä? Täältä tuli tää myyttinen pistooli. Eli katso, tällä autolla. Onko se tää mitään? Ei tää. Eiks tää auto vinko? En mä tiedä. Mennään alueelle. Mut tos on toinen auto. Niin, mä oon tässä aina. Ai toinen auto. Joo, tos on toinen tämmönen auto. Enää. Toi menee paljon kovempaa. Voitko sinä vinota? Aja sillä autolla häkä. Oikeasti. No niin, Tää auto on niin huono. Tää ei ajaa. no medaljonkin viutteita aloittanut auton päällä. Ai missä se auto mukaan on? Se menee tossa.
Siinä menee semmonen toinen. Mut siinä on medaljonkivi, mut se sitä yrittää ajaa takaa. Ammu sä niitä medaljonkiviä. Ammu tota autoa. Ei sitä niiden autoa, ei. Tää menee todella huonosti. Tää toinen on ihan 1 HP. Toinen knoppi. Joo, hyvä, hyvä. Tää meidän auto väliin. Ei saanut tän rebootia. Mut onks sulla tommosta miinaa? Ei. Ai ei vai? Ei, mutta täällä voi jossain maassa olla. Ei Ei oo. tää maassa. Ai on. Ilma. Nyt tästä kun tuli se... Tää SMG puoliksi pelasti. Mä katsoin tuota rekasta puuta tuolla. Joksikin random medaljonkivi. Tässä on se medaljonkivi. Se otti sen rebootikortti äsken tosta. Joo, tää on se medaljonkivi. Osuma. Mä vaan osuin siihen, broidi. Ja se medaljonkivi. Ihan sama. No aivan sama, ei se saanut sitä... Se sai sen nyt. Ei kun ei saanut. Se on mulla itellä. Ei tästä tullut korahaulukkoa. Tässä oli tänä. Saaks mä ton? Mä en edes käytä enää tätä myyttistä. Joo, mut eikö sä muka huomannut, että siitä tuli legendaarinen Sentinel? Häh? Siitä tuli legendaarinen Sentinel. Ei mulla ole legendaarista sentinellä. No mulla nyt. Vaikka nyt Paavo saanut mä nyt. No et saa. Vai? No sä et itse ottanut. En mä huomannut sitä broidi. Täällä se medaljonkivi on. Täällä on myös semmonen kauppa, mistä mä voidaan ostaa myyttinä heitä. Ei mulla edes oo sellaisia. Ai, auttaa. Miten mulla auttais vaan knokis? Siis tähän tuli joku toinen. No niin, revakko se laittaa sitä. Revan se on koko ajan. Se unohti sit meidät. Piu. Mennäänkö päälle? Se unohti meidät tänne. Ei unohtanut. Mennäpä päälle. Mulla on 4 nipua. Ei. Ei 1 nipua. Tuossa viivoa. Se medaljonkiviho lähti karkuun. Toi toinen on crack, mikä full boxa sitten.
Näin. Sä saat tohon. Mä teen tätä haluan. Mä oon haulikolla, mulla ei itse. Menikö sinne reikään? Ei, mut mä menen tänne. Eiku joo. Mulla ei oo semmoista suolakurkkua. Täältä pystyy ostamaan legendaarisesta niitä. Mulla on yksi semmonen suolakurkku, koska mä sain semmosen vihulta. Tökys männä tainen. Uudelle paaja. Uudelle paaja, jorma paaja. Ollaan alueella. Joo, niin ollaan. Mut tässä on myös... Oi. Mä oon 2 hopea. Ai, Onks yksi semmonen? jäi! Mä vedin tota 200 päähän. Holy smokes. Vitsi, mä oon hyvä. Kuuks mä sain? Aseen. Mikä Mikkeli? Joo, sä saat sen, koska mä sain legendaarisen porahaulukka. Mä vedän Jukkasta. Vedä sitä Jukka-Jukkaa, niin mä saaks mä ne lopussa? Ei, tässä oli vaan 100. Ei, en mäkään saanut täyteen. Kyti. Tekit, jos mä en ois ampunut tuolla snipulla. Joo, anteeksi katso, jos mä huudin, mut mä olin itekin vähän yllättynyt tosta mun äskeisestä teosta. Mä en tuu lähelle. Tää oli kyllä aika huono. Jos se, voiko se tulla auttamaan? Käy. Oi. Ihan crap. Pesin mun tikkapunne. Voitko sä Paavo tulla revaa? En mä nyt. Kanttori vanni. Lis. Debuksi. Täällä on enää 2 medaljankin pelaajaa. Ei 1 medaljankin pelaaja. Ne on tuolla. No on muuten ollut. Ai missä ne on? Tuolla. Juoksee. Ne meni tosta. Hei. Kun ne tulee sieltä. Ei, kun ne ei tuu tosta muuten pois. Ne tulee muuten täältä. Mennään poraan. No Taavi täällä. Ei lakua. Me hävittiin tää. Me ihan varmasti hävittiin tää. Jos et sä nyt saikkaan nyt. Jos ne kuolis torviin, ne on huono. Niin. Debuksi. Se toinen kuoli. I'm gonna best. No niin, tästä tuli...
Juokaa vettä. Niinpä, juokaa vettä.